Minä olen Jarkko Nurminen ja toimin Kaverion Groupissa Head of Group Business Control tehtävässä. Ja osana sitä tehtävää vastaan konsernin sisäistä laskennasta ja, ja myöskin raportointiin ja suunnitteluun liittyvien järjestelmien kehittämisestä. Minulla on täällä mukana myös kollega Olli. Olli, kerropa lyhyesti itsestäsi. Olli Niiranemä, Toimin kaverionne kehityspäällikkönä ja on tässä meidän Anaplan projektissa toiminut projektipäällikkönä ja vastannut sitten käyttöönotosta ja jatkokehityksestä. Lyhyesti kaverionista yrityksenä. Eli kaverion on Euroopan johtava talotekniikka- ja teollisuuden ratkaisujen ja palvelujen toimittaja. Kaverionin palvelujen keskiössä on kestävä kehitys ja, ja digitalisaatio sekä energiatehokkaat ratkaisut. Kaverionilla on yli 16 000 työntekijää, jotka toimivat 250 toimipisteessä yhdessä toista Keski-, Itä- ja Pohjois-Euroopan maassa. Kaverionin liikevaihto oli yli 2 miljardia euroa ja Kaverion on listattu Helsingin pörssissä. Sitten seuraavaksi itse, itse Kaverionin suunnittelujärjestelmän. Liittyvästä projektista. Eli lähtötilanne tähän projektiin oli, oli sellainen, että kaverionin vanha suunnittelujärjestelmä oli teknologialtaan hyvin vanhentunut, käytettävyydeltään huono ja hidas ja myöskin virhealtis. Käytännössä järjestelmä oli pelkkä syöttöpohja, johon luvut syötettiin, eikä taustalla ollut minkäänlaista laskentalogiikkaa. Ja tämä johti siihen, että budjetit kerättiin eri lähteistä järjestelmän. Käytännössä kukin maa oli luonut oman suunnittelujärjestelmänsä Exceliin, josta sitten lopputuote vietiin tähän yhteiseen suunnittelujärjestelmään. Ja tästä syystä myös kontrollereiden aika kului näiden eri Excelien päivittämiseen, koska Excelit vaativat lähtödataa erilaisista järjestelmistä. Myöskin suunnittelu tapahtui käänteisessä järjestyksessä, mikä tarkoitti sitä, että ensin tehtiin tulosyksikkötason luvut ja sitten vasta jälkikäteen alettiin pohtimaan, että miten, miten esimerkiksi liikevaihto jakautuu eri tuote- tai palvelualueille, kun, kun optimitilanteessa tämä tehtäisiin toisinpäin, eli lähdetään sieltä tuotteista ja palveluista liikkeelle. Lisäksi järjestelmän ylläpito kuului IT-osastolle ja pienikin kehitys ylläpitotoimenpide oli, oli suhteellisen iso projekti ja, ja pitkällä läpimenoajalla, jolloin muutoksia, muutosten vieminen järjestelmään oli, oli pitkän, pitkän tien takana. Se, me, me määriteltiin neljä eri, eri näkökulmaa, joissa haluttiin kehittyä, kun, kun lähdettiin hakemaan uutta suunnittelujärjestelmää. Ensinnäkin loppukäyttäjien näkökulmasta, jotka meillä ovat, ovat yksikön päälliköitä, haluttiin tarjota heille entistä käyttäjäystävällisempi ja, ja miellyttävämpi ja suunnittelua paremmin ohjaava järjestelmä. Ja tätä kautta haluttiin myös sitouttaa yksikön päälliköt omiin talousnumeroihinsa entistä paremmin, koska monessa maassa tämä oli enemmän jäänyt kontrollerien vastuulle. Mutta, mutta loppupelissä kuitenkin yksin päälliköt vastaavat omasta tuloksestaan ja halusimme tätä vastuuta, vastuuttamista myös korostaa. Toisaalta kontrollerien näkökulmasta halusimme vapauttaa aikaa, aikaa suunnittelun sparraamiseen ja tukemiseen sen sijaan, että he, he käyttivät sitä Exceleiden päivittämiseen. Pääkäyttäjien näkökulmasta halusimme ottaa itsellemme vastuuta ja parantaa osaamista tämän järjestelmän ylläpitoon ja kehittämiseen. Ja sitten teknologian näkökulmasta, kuten sanoin, teknologia oli auttamatta vanhentunutta ja sinänsä muodosti myös, myös riski meille, joka, joka, oli jo alkanut realisoitua. Eli, eli, näistä, näistä tavoitealueista ja lähtökohdista lähdimme sitten tähän, tähän projektiin. Ja vuonna 2019 kävimme hyvin laajalla Laajalla skoopilla läpi alan, alan toimijoita ja päädyimme, päädyimme sitten Anaplaniin, joka, joka meidän näkökulmasta täytti nämä tarpeet kaikkein parhaiten sekä, sekä sillä hetkellä että myös, myös tulevaisuuden näkökulmasta. Samalla tavalla, tavalla kävimme konsultit läpi ja, ja konsulteista selvästi valikoitui Enfo meidän projektiimme parhaiten sopivaksi, eli, eli Enfolla oltiin hyvin ratkaisukeskeisiä ja kuunneltiin meidän, meidän, ongelmia ja jo silloin pokkivaiheessa monia näistä, näistä meidän, meidän, ongelmia oli, oli tuotu, tuotu, esille, esille ratkaisuja niihin. Eli, eli sitä kautta oltiin, oltiin, hyvin, hyvin tyytyväisiä. Myös, myös, Enfon projektiskouppi oli, oli hyvin järkevä. Tässä, tässä eri, eri kilpailijoilla oli myös hyvin, hyvin erilaisia lähestymistapoja ja, ja, sitten lopputilanteessa nähtiin, että kuitenkin Enfon alkuperäinen arvio projektin skoopista oli myös hyvin, hyvin, lähellä totuutta. Tässä lyhyesti lähtötilanteesta ja nyt, nyt, annan Ollin kertoa sitten itse projektista. Kiitos. Eli projekti lähti liikkeelle tuossa vuoden 2020 alussa. Meillä oli varattuna vuosi siihen aikaa. Ajattelin, että kerrankin varataan reilusti aikaa, ettei tule sitten käyttöönottovaiheessa mitään kiireitä. Nämä projektitiimi oli suhteellisen pieni, että siinä oli 4-5 henkilöä siinä koretiimissä tekemässä Anaplan kehitystä ja sitten meillä oli muutama konsultti integraatioissa ja tietovarastokehityksessä. Sinänsä poikkeuksellinen vuosi, eli tota ihan muutamia ekoja, workshoppeja lukuun ottamatta, niin koko, koko kehitys vietiin ihan käyttöönottoon asti Teams-palavereilla. Projekti rajattiin kattaa tulosennuste, eli me tehtiin omat dashboardit liikevaihdon ennusteelle, muuttuville kuluille ja kiinteille kuluille. Ja tota, sitten kontrollereiden työtä helpottaa me tehtiin allokaatiomallia ja sitten standardihinnan laskentamalli. Semmonen Helpotus meillä on niin kehitysvaiheessa projekti, että tehtiin kaikille divisioonille ja kaikille käyttäjille samanlainen suunnittelumalli. Eli ei lähetty räätälöimään eri divisioonille erilaisia malleja, vaikkakin ehkä siinä tota, lähtövaiheessa nämä divarit lähesty tätä ennuste- ja budjetin laatimista vähän eri, eri lähtökohdista. Tiettyjä joustoja me rakennettiin siihen kuitenkin, että saatiin. Saatiin sitten kaikki, kaikki divarit sinne sulavasti heti alusta alkaen. Erona aikaisempaan tämä suunnittelu tapahtuu parametrien kautta. Eli sen sijaan, että syötettäisiin vain pelkkä euroja, niin meillä kontrollerit täyttää tietyt parametrit, palkat, sosiaalikulut, työpäivien määrä. Ja sitten yksikön päälliköt voi keskittyä laskemaan sen, että kuinka monta henkilöä he tarvii vuoden aikana, miten he on lomalla, mikä heidän käyttöaste on ja sitten näiden lukujen parametrien perusteella lasketaan ne eurot, joista sitten se lopullinen budjettiennuste koostuu. Me otettiin divisionit mukaan aikaisessa vaiheessa esiteltiin heille ratkaisua aina eri, eri sprinttien päätteeksi ja, ja tämän palautteen perusteella, mitä divisionilta saatiin, niin tehtiin Välillä isojakin muutoksia, erityisesti toi liikevaihdon suunnittelua, sitä hiottiin vielä pitkään. Projektin aikana rakennettiin integraatiotietovarastoon, sitä kautta me saatiin toteumat tilauskanta, tarjouskanta ja saadaan tota liikevaihdon toteuma tuonne järjestelmään. Että se valmis ennuste lähtee sitten eteenpäin konsolidointijärjestelmään ja sitten takaisin tieto, tietovarastoon, jonka päällä on sitten rakennettu raportointia. me tehtiin vaiheittain, eli syksyllä 2020 meillä oli budjetointi ja päädyttiin tämmöiseen ratkaisuun niin, että se budjetointi on kumminkin suhteellisen pitkällä ajalle jakautuva, jolloin tota pienet ongelmat ei haittaa siinä vaiheessa. Ja kun on paljon uusia käyttäjiä, niin tämä koulutus voidaan jakaa vähän pidemmälle ajalle. Budjetin jälkeen kerättiin palautteet divisioonilta ja sitten näiden palautteiden perusteella tehtiin vielä muutoksia ennen kuin otettiin järjestelmän ennustekäyttöönotto vuonna 2021 alussa hyötyjä järjestelmästä saatiin aika paljon. Eli yksi, mikä oli vanhan järjestelmän kanssa ongelma, että se oli hyvinkin vanhentunut, niin Anaplan taas on päinvastoin ihan uusinta uutta. Ja se on huomattavasti käyttäjän kannalta fiksumpi ratkaisu näyttää, näyttää ensinnäkin paremmalta, mutta että toimii huomattavasti nopeammin. Varsinkin tämä uusi käyttöliittymä, mikä oikeastaan lanseerattiin tuossa vuoden 2020 aikana, niin on huomattava parannus. Merkittävä bisnesetu oli, että saatiin harmonisoitu suunnittelumalli koko konserniin. Eli nyt me nähdään jokaisen tulosyksikön kohdalta, että mistä ne luvut oikeasti koostuu. Eli voidaan ihan liikevaihdosta katsoa projektitasolta, mistä se tulee. Sen sijaan, että meillä olisi aggregoidut luvut ja nähtäisi vain ne lopulliset eurot. Sitten uuden järjestelmän myötä me saatiin paremmin tämä vastuunjako tehtyä. Eli nyt kontrollereiden vastuulle jäi tämä parametrien määrittäminen ja sitten yksikön päälliköt huolehtii siitä yksikön ennusteesta ja budjetista. Merkittävä hyöty tämän ennusteen ja budjetin kannalta on se, että kaikki data on samassa järjestelmässä suunnittelijoiden saatavilla sen sijaan, että niitä jouduttaisiin keräämään eri järjestelmässä ja tavallaan Excelissä sitten rakentaa se ennuste ja kopioida, kopioida pohjille. Nyt meillä on ihan kattavat näkymät tilauskantaa ja tarjouskantaan ja henkilöstölukuihin. Se palaute, mitä saatiin ennustekäyttöautojen jälkeen, oli, että kontrollereiden työmäärä supistui huomattavasti ja heille jäi oikeastaan enää valvova rooli tässä prosessissa. on kannalta merkittävin muutos meille on se, että me pystytään itse tekemään muutoksia niihin malleihin hyvinkin, hyvinkin nopeasti bisneksen tarpeen mukaan ja ei tarvitse turvautua konsultteihin yhtään, yhtään, samassa määrin kuin aikaisempien järjestelmien aikana. Ja sitten yksi, ehkä ei ole vielä, vielä tota, käytetty niin paljon, mutta saatiin tuki mobiililaitteille, että tarvittaessa ennusteiden päivitys onnistuu sitten vaikka puhelimella mökiltä sen sijaan, että tarvitsisi olla siellä läppäriääressä toimistolla. Tiettyjä haasteita meillä oli myös, projektin aikana ja ehkä myös sen jälkeenkin, eli Anaplani Workspace-kapasiteetti on ö, rajallinen luonnonvara. Eli se kaikkia nice to have-toiminnallisuuksia ei, ei sinne välttämättä saa eikä kannatakaan rakentaa. Ja toisaalta se on, se on ihan hyväkin, että siinä on semmoinen raja, koska se osittain ohjaa keskittymään olennaisiin asioihin sen sijaan, että rakennettaisiin isoja malleja, millä on sitten huomattavaa vähän käyttöä. Nyt alkuun suunnittelumallien visualisoinnit ei ehkä ollut, ollut kaikin puolin sitä, miltä on taas haluttu, mutta se hyvä puoli Anaplanissa on ollut, että siihen tulee tasaisin väliajoin päivityksiä ja uusia ominaisuuksia ollaan saatu tässä joka kuukausi. Ja sitten viimeisenä puutteena ehkä meidän kannalta on ollut se, että tämmöistä natiivia ratkaisua workflown hallintaan ei aina planistaa löytynyt, mutta toimittajan kanssa ollaan keskusteltu ja tämmöinen on tulossa jossain vaiheessa tämän vuoden aikana. Ja Jarkko kertoo vielä lopuksi, mitä, mitä me tästä projektista ollaan opittu. Kyllä. Eli Eli yhteenvetona voidaan sanoa, että niistä osa-alueista, neljä osa-aluetta, jotka tuossa alussa mainitsin, niin kaikilla osa-alueilla tavoitteet saavutettiin ja jopa, jopa ylitettiin tässä projektissa. Eli, eli olemme, olemme erittäin tyytyväisiä sekä tuotteeseen että, että projektiin. Mutta toki matkan varrella tuli erilaisia oppeja, joista tässä, tässä sitten seuraavassa muutama. Kehitys kannattaa tehdä iteroiden. Koska, koska Anaplan tuotteena ja myöskin Enfon projektointimalli sen mahdollistaa. Eli, eli kannattaa testata eri vaihtoehtoja ja, ja myöskin, myöskin äh, ihan tehdä niistä käytännön esimerkkejä. Ne, niitä on nopea toteuttaa ja, ja, ja myöskin päivittää siinä projektin aikana ilman, että, että projektin budjetti tai aikataulu liikaa, liikaa siitä kärsivät. Toki jos, jos aikataulu on tiukka ja budjetti rajallinen, niin, niin mitä kirkkaampana se lopputulos on mielessä, niin, niin sitä nopeammin sinne maaliin, maaliin pääsee. Se projektimalli kannattaa miettiä miettiä omaan organisaation sopivaksi. Jonkun verran havaittiin, että tämmöinen, tämmöinen ketterän kehityksen malli Kaverionissa oli aika uusi, mikä tarkoitti sitten sitä, että osalle Testaajista oli, oli hieman vierasta lähteä testaamaan keskeneräisiä tuotteita. Et ehkä paremmalla kommunikaatiolla oltaisiin voitu valmistaa ihmisiä siihen, että, että heille testaukseen tulevat tuotteet eivät ole vielä, vielä ihan valmiita. Anaplan tuotteena kannustaa ainakin itseä innovoimaan ja miettimään, että mitä voitaisiin tehdä koko ajan paremmin, mutta projektin aikana on tärkeää muistaa, että Keep It Simple ja, ja kehitystä on sitten mahdollista jatkaa myös sen ensimmäisen projektin jälkeen. Olli, Olli viittasi siihen, että me, me tosiaan tehtiin vain yksi, yksi malli, suunnittelumalli kaikille, ja tämä mallien määrä, määrä on hyvä punnita alkuvaiheessa, eli, eli nyt se, se ei ollut projektin aikana suinkaan helppoa, että saadaan kaikki puristettua yhteen malliin ja prosessiin, mutta nyt sitten jälkikäteen ylläpidon ja jatkokehityksen näkökulmasta se on, se on todella hyvä asia, että, että pystymme, pystymme ylläpitämään sitä yhtä, yhtä suunnittelumallia. Projektissa hyvä konsultti on kaiken A ja O. Ja, ja hyvä konsultti on sellainen, joka kuuntelee asiakasta ja on, on hyvin ratkaisukeskeinen ja tuo erilaisia vaihtoehtoja ja parhaita käytäntöjä asiakkaan testattavaksi. Jollain tasolla hyvä, hyvä konsultti pitää olla myös kiinnostunut siitä asiakkaan liiketoiminnasta. Että Osaa, osaa, ajatella myös parasta vaihtoehtoa siihen liiketoimintaan, eikä, eikä välttämättä juuri sitä, sitä, mitä asiakas tietyllä hetkellä toivoo. Projektin aikana kommunikaatio on hyvin tärkeää. Erityisesti meillä tarkoitti sitä, että eri maiden pääkäyttäjät pidettiin hyvin, hyvin ajan tasalla, mitä projektissa tapahtuu ja milloin. Ja ja myöskin se, että miten tämä kommunikaatio järjestetään. Aluksi meillä, meillä oli kymmenen maan osalta 2-3 pääkäyttäjää per maa samassa workshopissa, mikä tietysti aiheutti, aiheutti sitten mielenkiintoisia ja polveilevia keskusteluja, mutta hyvin pian päädyttiin siihen, että meidän täytyy käydä monet keskustelut eri maiden kanssa yksitellen, mikä tietysti sitten vei meiltä paljon enemmän aikaa, mutta näin päästiin, päästiin, sitten vastaamaan kaikkien ihmisten huoliin ja tarpeisiin paremmin. Ja oikeastaan yleisenä kokemuksena tässä kirkastui se, että, että myöskin Teamsin välityksellä on mahdollista viedä läpi tämmöinen hyvinkin mittava, mittava projekti, mikä, mikä ehkä huolestutti tuossa viime vuoden keväällä, kun koronapandemia alkoi koko ajan muuttua pahemmaksi. Ja, ja se, se myös havaittiin, että tämmöinen iso Big Bang-projekti, jossa sama tuote viedään kaikkiin maihin ja kaikille käyttäjille samanaikaisesti, niin myös se on mahdollista toteuttaa, kunhan, kunhan siihen suhtautuu riittävällä päättäväisyydellä ja, ja, ja vie, vie projektia läpi, läpi ää, aikataulun mukaisesti. Tietysti se tarkoittaa sitä, että pitää olla käytettävyys ja toimivuus edellä näissä, näissä toiminnallisuuksissa, mitä, mitä tehdään. Ja vaatii myös, että yksityiskohdan määrästä matkan varrella on, on valmis karsimaan. Eli, eli se yksityiskohdan määrä ei suinkaan välttämättä aina paranna, paranna suunnittelun lopputulosta. Eli kaiken kaikkiaan olemme hyvin tyytyväisiä tähän, tähän projektiin ja tuotteeseen ja nyt, nyt, meillä on hyvä, hyvä pohja sitten ponnistaa jatkokehitysprojekteihin. Tässä lyhyt yhteenveto Kaverionin Anaplan-projektista.